Täällä on aika viikon pulinoitten vakava asia, vakavalla naamalla, kuten kuvasta näkyy. Ja kuten kuvasta huomaatte, olemme salakavalasti levittäytyneet ihmisten keskelle, mutta kuitenkin muistaen vastuumme, sitoudumme pitämään riittävästi turpaväliä, pesemme kätemme kaikesta vastuusta, aivastamme naapurin hihaan, emmekä käytä maksaessa käteistä emmekä korttia. Uuden aallon tuleminen ei meitä silti pelota, eikös sillä tarkoiteta 70- ja 80-luvun rockmusiikkia. Tänään mukana turpakäräjillä ovat tutut kasvot, Tanja Varha ja Juha Huhtala. Jospa sitten analysoimme ensimmäisen pulinan. Anna palaa! Irsektionaalisten feministien tasa-arvo-ohjelmassa vilisee sukupuolisuuksia kuin Intiassa jumaluuksia. Tieto korvattiin ideologilla. Mikä se on? Infernaalinen feministi. Intersektionaalisten feministien tasa-arvo-ohjelmassa. Se muuttui jo toiseen kertaan. Se on taikamuutetta. Haluan puuttua tähän. Tässä on joku aloitteleva räppäri nyt lyönyt hienon riimin. Sukupuolisuuksia, jumaluuksia. Hei, se rimmaa tosi hyvin. Todella hieno groove. Mut joo. Hyvä sie. Huomasit itsekin, tämä sana on aika haastava. Siis niinku lausua. Ihan yksinkertaisesti vaikea. Ja sitä on myös kritisoitu. Ja ymmärrän sen kritiikin oikein hyvin. Mutta meillä Kouvolassahan on, tiedättekö? Intermodaali, terminaali. Ja sen lisäksi me voimme edistää täällä intersektionaalista feminismiä. Eli me voimme edistää intersektionaalista feminismiä intermodaaliterminaalissa. Eikö tää on hyvää kielenkäyttöä teidän mielestä? Sä ymmärrättekö mitä? Sanaton. Mun mielestä tämän niinku termin sisältö ei ole ongelma. Vaan se, että se on aika 90% ihmisistä ei ymmärrä, mitä se tarkoittaa. Ja tavallaan jos me puhutaan jostakin niinku hallituksen ylemmästä tavoitteesta, niin meidän ehkä kannattaisi tai meidän poliitikkojen kannattaisi puhua sillä tavalla, että niin kuin ne kuulijat ymmärtävät, mistä on kysymys. Tämä ei ole ehkä hyvä valinta siinä mielessä, vaikka sinänsä sisällössä ei ole mitään väärää. Niin on niitä muitakin vaikeita sanoja. Banaani. Banaani. Vieras sana. Se on tosi pasisti. Mutta mennäänkö nyt? Joo, mennään eteenpäin. Jospa. Mutta viimeille plussaa. Jospa koronahengissä tartumme seuraavaan pulinaan tässä sitten. 16-vuotias ei ole lapsi, vaan nuori mies. Itse aloitin työelämän 14-vuotiaana. Missä on pakolaistytöt? Tämä ei ole oikein. Eli... niin, tota... Olisiko tässä Trumpi? Ei Trumpi. Kyllä, se on sulle nyt se. Tämä? Joo. Se... Mistä me aloitan? Tämä on ihan kannattaa. Mä voin aloittaa, että... No ensinnäkin tota... Jos ne pakolaistytöt tai nuoret miehet tai keistä tässä nyt puhutaankaan, niin tulee viemään teidän työt, niin onko sit asiat hyvin? Minun niin mietityttää tässä niin. Se, että miltä siitä jätkästä, joka tulee sillä uudella derpisendalla tuohon parkkiin ja kaasuttaa polttaa kumia, se 16-vuotias jätkä, miltä siitä tuntuu nyt, kun näistä 16-vuotiaista pojista nimenomaan puhutaan sillä tavalla, että niitä ei pitäisi auttaa missään nimessä, mopojonneja, niitä ei. Ne työntää syrjään, niillä ei ole niin mitään ihmisarvoa. Minusta mopojonneen ihmisarvo on kärsinyt inflaation. Ja se tulee tässä hyvin ilmi. Pikkututöt kyllä kelpaa, niin, mutta ei onnet, ne ei käy. Niin kyllä tämä nopeasti luettuna vähän ihmetyttää, että tässä nyt joku kaipailee 14-vuotiaita tyttöjä, pakolaistyttöjä. Mutta... Niin, onko tässä taustalla jotain ihan kieroutunuttakin ajattelua? Haluan toivoa, että näin ei ole. Tähän lähti tämä keskustelu siitä, kun oli otettu lentokentältä valokuva, missä oli takaviistosta kuvattu niitä pakolaisia, niitä nuoria. Ja nopeasti pystyi tulkitsemaan, että siinä oli tämmöisiä miessukupuolisia, eli poikia oli siinä. Ja siitä alkoi se keskustelu, että missä tytöt. Niin sitten mietin, että onhan siinä nyt ainakin yksi hyvä puoli, että niitä tyttöjä ei juuri siinä kuvassa näkynyt, kun tämä meidän internetti on täynnä näitä kaiken näköisiä perverssikuolaajia. Et ihan hyvä, että niitä pikkutyttöjen kuvia ei julkaista. Varsinkin tämmöisiä salakuvia, eikö? Niin. Mieluummin niitä jonneja. Jonnet julkisuuteen. Joo. Joo, jonnet julkisuuteen. Katsotaan, onko tälle seuraavalle mitään sitten tehtävissä. Milloin ne VT15 parannustyöt oikein alkavat? Hallitushan on ottanut velkaa miljarditolkulla. Eikö raha riitä tiehen? VT-faktieraha. Eikö raha meni tiehensä ollenkaan? No mutta
siis, eikö tämä nyt ole ihan itsestään selvää, että kaikki parannustyöt alkaa syksymällä? Syksymällä. Hyvin ehti. Syssymällä ehtii. Ja ei. Se, että onko nyt todellakin niin, en todellakaan tiedä tarkkaan tästä hallituksen niin kuin budjettipolitiikasta. En yksityiskohtaisesti varsinkaan, että se, ne kaikki miljardit, mitä nyt on otettu, ne on nimenomaan otettu tähän meidän VT15-tiehän. Ja nyt ihmetellään sitä, että minkä takia mitään tapahtuu. Eihän tässä Suomen maassa varmaan ole mitään muuta kohdetta, mihin sitä rahaa voidaan käyttää kuin VT15-tie. Onko näin? On. Suomessa ei ole mitään muuta kohdetta. Ja mietin, minkälainen tie siitä tulee, jos siihen laitetaan monta miljardia siihen tiehen. Kaivetaanko se jonnekin maan alle johonkin tunneliin vai mitä, onko se jotain tämmöinen, että autot menee itsestään, se on joku tämmöinen automaattitie tai joku vastaava, okay. Vai no lentääkö, autot lentää siellä. Tämä selviää juttu. Syksymällä. Varmasti. Kyllä. Syssymällä. Syssymällä. Okei. Okay. Niin kuin kaikki muutkin remontit. VT-faktia. Kyllä. Joo, otetaan sitten tämmöinen, kuulekaa nyt ihmiset okay, hyvin tarkkaan tätä. Setä kertoo. Setämies kertoo nyt. Nikkarilasta ei ole valmistunut yhtään metsänhoitajaa siitäkään huolimatta, että paikallisen kyläseuran valmentajana toimi metsäkoulun opettaja. Älä vielä. Eikä Stefanski saanut 80 kilometriä etelämpänä metsäkoneen kuljettajista lentopalloilijoita. Joku saa. Saat. Hei, kaikki kortit. Mitä täällä tapahtuu? No, natsikortti ei voi heiluttaa, mutta kaikki muut menee. Ehdottomasti haluan tämän pulinan kirjoittaa haastatteluun tänne meille, tähän lähetykseen. Koska tää oli täysin kryptinen. Me jouduttiin googlaamaan. Kuka on Stefanski ensinnäkin? Stefanski no, niin. Joku 70-luvun lentopalloilija, se on mainittu tässä. En itse tiennyt sitä heti. Piti itsehän tiesin. Mutta se, että miten tavallaan metsäkoneen kuljettaa, että lentopallovalmentaja ja Nikkarila ja mitä kaikkea tästä, siellä oli. Tästä tulee edellisesti mieleen Samuli Putron laululyrikat. Joo, mulla tulee mieleen, että tää on niinku vähintään 4 promillen kännissä kirjoitettu pulina. Mm. Jollei sitten 5. Niin, saattaa... Ei siinä ole mitään tolkkua tossa, aivan mahdoton. No, ei ole yhtä hyvää riimiä kuin tuolla intersektionaalisuuden alla. Yksikään sana ei sopinut seuraavaa tai edeltävää sanaa, eikä se riimannut missään kohtaa. Eikä se oikeastaan mitään muutakaan järkeä. Mutta tervetuloa haastatteluun, haluamme kuulla, mitä Nikkarassa tapahtuu. Kyllä. Ja mitähän Stefanski touhaa niin, siellä metsässä. Ja liittyykö tämä Tammikatuun? Tietää, missä tämä Nikkarilla on ees. En ole ikinä kuullutkaan ees. Ehkä mä olen liian kouvolainen sitten. Niin, ehkä kotkaa leikattu. No, huokaistaan ja nielaistaan ja jatketaan eteenpäin. Pysykää lomalaiset kotimaassa. Ulkomailta tuotu korona voi seisauttaa koko maan. Lentokentille pakollinen 2 viikon karanteeni. Lentoemäntä, olkaa hyvä. Sanoppa se sanamuoto sieltä. Kotimaasta tuotu korona ei seisauta maata. Ja nyt niin jos koskaan pitää korona. Luottaa suomalaisiin tuotantoon. Eli tämä kotimainen koronatuotanto on kyllä. Jotenkin niin kuin erilainen kuin tämä. Joo, tämä pitää pyörät pyörimässä. Ja mulla on nyt ihan pakko niin kuin kysyä myös se, työllistää suomalaisia. Mitä tämä seisauttaminen tarkoittaa? Tarkoittaako se oikeasti sitä, että niin kuin, kun se tulee se kotimainen korona, niin sitten ihmiset vaan niin kuin seisahtuu tällä tavalla, ne ei liiku enää minnekään? Mitäpä jos Juha tulisi takaisin kuvaan? Palaa maan pinnalle nyt. Toivottavasti tässä ei ole mitään aikuisviihteeseen liittyvää niin kuin seisahtamista, koska niin, se olisi aivan liikaa. Niin, joo. Putoaisin penkiltä todennäköisesti. Mutta toisaalta jos koko maa seisahtaa, niin kaikilla pysyy turvavälit. Mutta eikö mä kuulin, onko mä väärin muistanut? Eikö se ollut Viagra-aikakorona? Niin onko se jossain käytetty muuten Viagraa tämän hoitoon, tämän koronan? En tiedä. Sehän voisi seisauttaa sieltä taudin kulun. Minä haluan koronan. No joo, leikkinä. Mutta hyvä pointti, Tania. Siis kotimainen korona, se on eri asia kuin ulkomailta tuotu. Joo, ja myös se, että lentokenttä määrätään karanteeniin. Niin se, jos nämä kaikki lentokentät vaan on karanteenissa, niin... Mutta pitääkö lentokentän mennä kotiin, vai voiko olla siellä työpaikalla karanteenissa? Mä luulen, että siellä on niitä lentokenttähotelleja siellä vieressä, niin ne vois olla sellaisia lentokenttäkoronakeskuksia. Lentokenttä pitää siirtää niin lentokenttä siirretään karanteeniin. 8 viikoksi karanteeniin. Se on nyt se ratkaisu. Mutta jääkö kiitoradat? Kyllä kiitoradatkin pitää siirtää karanteeniin, niin. Koska ne on myöskin tämmöisiä, siellä on vaikea ylläpitää turvavälejä. Lentokoneet menee hyvin lähellä toisia välejä. Toinen lentokone voi tartuttaa toisiaan. Tähän voisi olla, hei kuukaa, meille hyvä aasinsilta siihen, että saataisiin siirrettyä koko Etelä-Suomen lentoliikenne tuonne Uttiin. Kyllä. Pannaan Helsingin kannattaa karanteeniin. Kannatetaan. Painostaa, että meillä ei ole täällä karanteeni ollenkaan. Tänne vaan. Vai koronaa? No karanteeni, ihan sama.
Meillä on kaikkea täällä. Seuraavaksi Uppi julistautuu itsenäiseksi. Tälle maailman kyllä viikon torvelle. No niin, antaa mennä kun alamäki alkaa. Lyhyesti virsi kaunis. Tuntematontakin voi tervehtiä. Voiko? Oliko se siinä? Joo, anteeksi. Haluatko me toistaa sen? No mielellään. Me niin kuin en ehtinyt edes aloittamaan kuuntelua. Tuntematontakin voi tervehtiä. Joo, tää on semmoinen toteamus. Mm. Voi. Mutta voiko? Voi. Voiko oikeesti? Vai margariini? Tuntematonta voi margariini tervehtiä. Ei kun miten se meni. Nyt lähtee laukalle lähtee. Mullakin on yksi semmoinen tuttava vanhempi mies tota, nimeä mainitsematta tässä, joka on aivonsa juonut niin pihalle, että aina kun nähdään, niin aina se morjestaa ja tervehtii ja esittelee itsensä joka kerta. Nimenomaan esittelee. Kyllä, joka kerta sanoo itsensä nimensä ja esittelee. Mun mielestä tuntemattomille tervehtiminen ei ole ollenkaan huono asia. Itsellenihän tapahtuu koko ajan sitä, että morjestelen jotakin ihmisiä muka. Kuvittelen, että tunnen, sitten en tunnekaan. Tulee todella noloja tilanteita. Haluan kertoa yhden tilanteen. Tämä tapahtui yhden ravitsemusliikkeen jonossa. Ja menin täällä, että hei, mitä naapuri? Äijä, hyvä äijä, mitä naapuri? En ole sinun naapuri. Hehä, jätkä yrittää huijata, ootko mun naapuri? Jankkasin sille varmaan 15 minuuttia, että mitä naapuri ja hyvä naapuri ja näin. Ja ihan selvinpäin tietenkin. Ja seuraavalla viikolla meni töihin, niin minä näin sen saman äijän siellä yhdellä varastolla. Se on siellä varastomiehenä. Ei se ollut naapuri. Eli tätä tapahtuu niin kuin tälle huonommissakin piireissä. No niin. Tervehtiä. Varmuuden vuoksi vaan voisi niin. Varmuuden vuoksi voi kutsua kaikkiin kavereiksi. Mutta se vähän riippuu, millä tavalla tervehtii sitten tietenkin. Joo, nimenomaan tämä. Ei nakkikioskin jonossa sitten tätä tervehdystä kuitenkaan. Mutta täällä voidaan tehdä, mutta ei tehdä. Kyllä. Eli tässä oli tämän viikon epikriisi. Mitään selkeää päätä tai häntää emme diagnooseissa havainneet. Ehkä olemme tulleet näille immuuneiksi vihdoinkin. Viemme näytteet kuitenkin laboratorioon, saavat tutkia kunnolla niitä mikroskoopilla, jos niistä jotain järkeä löytyisi. Eli ei muuta kuin kesäisiin tunnelmin täältä Allun torikahvilasta ja nähdään ensi viikolla jälleen sokeiksi tulla. Jep. Hei hei. Moikka!